Moi, tänään iso päivä. Max tulee takas Suomeen. Hän on ollut siis selviytys, joku ei vielä tiedä. Me saatiin kunnia Jaakon kanssa lähteä, haluatko näkyä videon? Moi! Saatiin Jaakon kanssa kunnia lähteä hakemaan sitä lentokentältä ja mä en itse asiassa tiedä miten siellä olisi mennyt selviytys ja ei varmaan Masaka saa siitä kertoa, mutta katsotaan mitä saa kertoa ja käydään hakemaan se koneesta, ei kun lentokentältä. Ja totta kai kun mennään Masaa hakemaan, niin asiankuuluva paita MP4 on tässä ollut jo vähän Masaa ikävä. Se on ollut iso hahmo mun ja Jaakon elämässä ja koko Helsingin elämässä ja kiva saada äijä takas, saada vähän lisää energiaa tänne taloon ja kaupunkiin. Tää ei siis tosiaan oo faktatieto, mutta... Tää on todennäköisin lopputulema, niin mennään todennäköisin lopputulema, niin... Katsotaan kuka tähän niinku herää. Jep. Sitten me nähdään kuka voittaa, ketä tähän tulee. Okei! Täällä oltiin vaan... Moro. Ei pitänyt kertoa tätä kenelle. Ai niin joo, mut... Mä en muistanut, että sä oot noin pitkä. Mä en muistanut, että sä oot noin ruskettuna. Max on ruskettuna, eli se on varmaan pärjännyt aika hyvin. Niin, aivan. Tää on tosi outoa aloittaa kuvaa videoa. Ja tää on tosi outoa olla Suomessa. Tiedätkö, täällä on ihan erilaiset tuoksut. Nythän mä tuun Turkista, mä olin pari päivää siellä. Meinasin unohtaa, miten puhutaan suomea. Lähetään nyt vaan vittuun tästä. Eniten mua ehkä jännittää tässä kotiinpaluussa se, ensinnäkin kiva nähdä äijät. Mua jännittää tässä kotiinpaluussa oikeesti ehkä eniten kotiin menossa se, että kuinka monta niinku ulosottolaskua siellä on. Siellä on joku poliisi ovella varmaan. Niin, tai että onks mä unohtanut, että se on jonkun osariutun tai jonkun tiedätkö, laskun hoitaa ja nyt siellä on jotain kirjeitä ihan sikana. Tää voi muuttua, tää fiilis voi muuttua aika totaalisesti tässä vielä matkan varrella. No. Meillä on siihen liittyen tähän kaupallinen yhteistyö tähän videoon ja se on Anyfin. Kuulette siitä vähän lisää, kun katsellaan niitä mun laskuja. Paljon maaleja tällä kaudella? 6, 7. Mut sä vai Perpa kärjessä? Nyt ehkä Perpa johtaa yhdellä, kun mun eka maali hylättiin, koska pöytäkirjavirtsiä oli current bid 89 €, et aika halvan lähteekin vielä. Paljon äijän paita oli? No 190. Mä oon ollut siis semmoset pari päivää tässä, että mä oon ollut yhden päivän silleen, kun ei saanut vielä postaa mitään. Siinä kävin yhdellä treenillä ennen leimoa, sit oli tatuointiaikoi, kävin porukoitten kanssa safkaa, sain vähän päätä. Kyllä, niin täytyy sanoa, että siellä... Runebergin katu. Ai että! Jaska taitaa tällä hetkellä olla vielä farmin kuvauksissa. Ai niin. Siis sähän oot ihan vaan sen takia tästä tällä hetkellä. Niin oikeastaan sen takia, koska mulla on auto. Et Jaska mä oon todennut silleen viimeiseen 2 viikon aikana. Mulla on tullut 3 kertaa silleen, joku on pyytänyt hengaa sen takia vaan, että saa auto. Mä halusin tän vlogin aloittaa silleen siitä, että kun mä astun Suomen kameralle, niin ensimmäisiä fiiliksiä. Nice. Kaikki ihastelee yhdessä mun ulosottolaskuun. Vittu kaupallinen yhteistyö, motherfuckers. Tää on sairas. Tätä mä itse asiassa oon verrannut jopa. Kato miltä tää näyttää. Mitä mun Jopolle on tehty? Niin, joo. Toinen mielenkiintoinen juttu on nähdä. Jaakolle, siis Parkkalille. Yksi juttu. Ihan vaan, että jos sä viittit kerran, mulla on semmonen kaktus, minkä se osti mulle. Ja mä olisin, että viittit sä niinku se nimi on Riku. Me nimettiin sen, että Riku pitäisi kerran käydä kastelemaan 1,5 kuukauden aikana, että se selvii, koska sehän ei tarvi hirveästi vettä. No, arvaa onko käynyt Jaakko kertaa. Riku kastelee. Se totesi, kun mä soitin sille ekan kerran, se oli näin. Joo, no hei, mä en oo sit sitä Rikuun käynyt. Ai saatana. Paisaako tää jotenkin vähän oudolta? Oh shit! Tätä on ollut muuten ikävä myös. Tätä on ollut muuten isosti ikävä. Siis Rikuhan näyttää paremmalta kuin silloin, kun mä en ollut täällä. Sehän stondaa. Täällä oli siis ihan kiva määrä kirjeitä. Onneksi mulla ei ollut mitään kulutusluottojuttuja tai tiedätkö, esimerkiksi luottokorttilaskuja, jotka olisi täällä ollut erääntyneenä, jotka olisi juossut sitten taas niitä valtavia korkoja, mitä niissä yleensä on. Täällä oli vaan muutama verottajalta ja joku sähkölasku. Mutta jos olisi ollut tilanne, että täällä olisi joku kulutusluottolasku ollut, jossa tosiaan on yleensä aika valtavat korot, niin siinä kohtaa olisi meikänkin ollut tosi hyvä turvautua Anyfinin palveluun. Täällä jotain intromeita. Mutta Anyfin on tosiaan jälleenrahoituspalvelu, jonka pääfokus ja missio on jeesaa teitä, teidän mahdollisten kulutusluotto- tai esimerkiksi osamaksu
korkojen kanssa. Kaikista paras tapahan välttää kaikki näitä mahdottomien kokoisten korkojen maksamista olisi se, että sä et käytä luottoa tai osamaksuja. Mutta jos näin on päässyt käymään, mikä on tietenkin joskus ihan ymmärrettävää, niin Anyfin on tässä tapauksessa yritys, joka jeesaa sua madaltamaan niitä valtavia korkoja. Sähän lähetät laskusta Anyfinin applikaatiossa vaan kuvan. Sä lähetät sen hakemuksen, jonka jälkeen Anyfin ottaa sen hoitaakseen ja käsittelyyn, mikäli he pystyy madaltamaan sitä sun tämänhetkistä korkoa. Mun koodilla MAX, mikä näkyy tossa, te saatte 20 € pois teidän ensimmäisestä hakemuksesta kautta laskusta, jonka te hoidatte Anyfinin palvelun kautta. Mä katsoin, että täällä oli muutama verottajalta joku verotuspäätös, ei mitään sen kummempaa. Joku sähkölasku, mikä on itse asiassa jo hoidettu etukenoon. Joku Intrum, joka on vähän huono juttu, mutta tää on palautus. Illu, tänään sunnuntai, onko se Siltanen? Eiköhän ei ollut vähän niinku poissa gameista, käydä nyt näyttää naamaa tuon noin ja kyllä tiedätte. Mikä tää koodi? Näin. Tsiikatkaa tää. Mä en tiedä tajusko muut. Mä en näytä tän enempää teille. Mut nää on niitä kirjeet, mistä tulee tehtävät, tietsä. Tässä mun lautanen. Toin teillekin vedet. Oli myös tosi kiva maksaa 59 € Jaakon buffetista. Silloin 4 susipalaa. Eikö mä syön tälleen niinku tapastyöstä? Niin sä lähet tän jälkeen sit niinku saa lämmin. Joo. Okei, äijä vetää joulupäivä. Mä yritin, mut sitten kusi tähän. Okei, Reetta. Noniin. Nähdäänkö jossain keskustassa mennään ulos vai sisälle johonkin jommalle kummalle tyyliin? Reetta! Onks te niinku aloittanut jäätelökesän? Se on melkein joka päivä, niin nyt mä mietin, että pitäisikö kerran jättää väliin, kun mä katsoin äijän noita kuvia vähän, mitä, niinku missä kondiksessa on kaveri, niin tuli vähän semmonen fiilis, että ehkä mä jätän niinku tänään jäätelö. Tänään jäätelö. Ota toi lohilo, missä ei oo mitään. Se on sama kuin haukko ois ilmanen. Joka on vähän viilennetty. Jengi tuli Ilulle, että hei sä oot se TikTokkaan. Mä oon televisiosta. Tosta lipasu salviakkiin. Sitä en oo syönyt. Herra ties kuinka pitkään se. Minne päin? Sitä näin hektistä tää elämä täällä koko ajan. Joku ois tullut johonkin niinku New York. Mä luulin, että tää oli jotenkin mun elämään mullistava juttu, että nyt mä oon ollut TV:ssä. Se on julkaistu, että mä oon ollut TV:ssä. Sitten mitä tapahtuu, kun mä tuun Suomeen ensimmäisen? Mun omille kotikulmille, Runebergin kadulle. Mähän ajattelen, että mä oon niinku Jumala täällä nyt. Mähän ajattelen, että jokainen ihminen täällä Runebergin kadulla on nyt näin. Ei vittu, siinä on meidän oma TV-tähti. Tai se toinen. Jaakko Parkkali on se toinen, mutta sehän on tälläkin hetkellä jossain TV-kuvauksissa. Mut mitä tapahtuu? Mä tuun kaupasta tulos, niin jengi tulee Illulle näin. Vittu sä oot se TikTokkaaja jäbää. Mä niinku hypin siellä taustalla, että hei me kuvataan mulle video tässä Eilarille. No mut hei, oota kun koko kansalle tulee nyt esiin tää sun spektaakkeli, kun sä oot dominoinut siellä 1-100 päivää. Sitähän me ei voida tietää. Ollaan yritetty uudella, mut mä sain kerran mitään. Hei tässä kohtaa jo. Kiva, että tulit hakea lentokentältä. Oli ilo tulla. Mä vielä kerran toistan, että tää ei ollut sen takia, kun sulla on auto. Aika kova. Vaan tää oli tosiaan sen takia, kun Jaakko on farmissa. Niin Siltaseen tänään. Joo. Kenen kanssa oot menossa? Jaakko, Max, Reetta, Anni, Aleksandra. Ne pääsee mun videolle tänään. Ja ne saa tänään kuulla myös mun Anyfinin koodin Max, jolle ne saa 20 € pois. Ei totta, koska ne on ainakin niin veloissa, että niin velaa käyttää. Ne on muuten tosi velkaisia ihmisiä. Jotenkin tietysti silleen todella outoa ylipäätään kaivaa tätä kameraa taskusta ja alkaa puhua tähän jotain. Ylipäätään se, että mä oon nyt yhtäkkiä Spora-pysäkillä ja jotenkin niinku kuvailen tässä vlogia ja mä oon menossa nyt näkee Reettaa. Me sovittiin tossa, että Suomessa sitten kun on molemmat saanut silleen pakolliset duunijutut ja tämmöiset niinku tärkeimmät jutut hoidettua, niin miitataan täällä keskustassa, käydään jossain vaikka jäätelöllä tai jotain. Ja jännittävä nähdä Reettaa, vaikka ei sitten hirveän pitkä aika ole, kun ollaan viimeksi nähty, mutta Suomen ympäristössä. No niin, Max, hyvää kesälomaa. Hei, kiitos samoin. Joku ukko käveli ohi ja toivotti hyvää kesälomaa. Aika kiva. No niin, missä on meidän retski? Mehän ihan hirveästi ei voida silleen, että mä en voi niinku kuvaa, koska varmasti tullaan jutskailemaan kaiken näköistä menneeseen liittyvää tossa Reetan kanssa, mutta saadaan ainakin nähdä kesäinen Reetta vilaukselta tällä YouTube-videolla. Se taitaakin olla uusista ystävistä ensimmäinen, joka tulee vilahtaa meitsin YouTube-videolla. Painakaa hei muuten tässä kohtaa tää kanava tilaukseen ja peukkuu videolle. Jos te haluatte, että mä otan teitä messiin ehkä Karonkkaan, jos semmonen järjestetään, laittakaa kommentteja. Huomaatko, kun innokkaasti mä otan näitä juoksuaskeleita tällä hetkellä?
Vittu moi! Sä oot ensimmäinen mun uusista ystävistä, joka pääsee mun kanavalle. Oikeesti, onks näin? On, joo, noin. Iloinen ja otettu. Lämpimät pojille oot valmistuu. Tässä. Tää on jotenkin ihan vitsin outoa. Mä en jotenkin ollut ehkä valmistautunut tämmöseen. Noin jäi. Kello on 1. Äsken käytiin subissa. Itse söin wrapin ja jäätiin vaan tohon noin. Tota mä just niinku fiilaan. Me jäätiin vaan johonkin penkille istuu ja safkaa ja jauhaa. Siis kesä on jotenkin niinku... Tässä on jotain maagista. Tässä on jotain semmoista niinku taianomasta siinä, että sä voit ihan oikeesti istahtaa penkille, jutella ja vaihtaa kuulumisia ja päivitellä juttuja. Kiva palata tänne silleen, että on kesä, koska silloin kun lähti, niin oli vielä kylmää lunta. Nythän mulla on edessä vielä ehkä se kaikista paras. Eli oma sänky. Miettikää. Huomenna siivouspäivä. Huomenna mä puran laukut, pesen pyykkiä, pesen tiskit ja mulla oli joku pari laskua, mitkä mä vielä hoidan. Koita saada arkea vähän rullaamaan. Kiva olla takas. Mä oon omassa sängyssä. Ai vitsi, mä mennään, että huomenna pääsee siivoilemaan. Oikein semmonen fiilis, että haluu niinku saada kaiken järjestykseen ja arjen takas rullaamaan. Nyt untapalloa ja huomenna uusi päivä. Mä nukuin ihan sika hyvin. Heräsin lintujen lauluun ja tähän valoon. Mulla ei oo mitään niinku verhoja tossa. Mä niinku tykkään herää siihen, että tavallaan kämppä alkaa täyttyä valosta. Et jos mulla on verhot kiinni, niin mä huomaan, että mä helposti nukun liian pitkään. Onneksi mä tein vähän duunia jo tossa ennen lähtöä. Mä vein kaikki suurimman osan talvitakeista ja ajattelin, että jos tää nyt on vielä pakkasta, kun mä tuun takas, niin sit mulla on vielä joku takki. Alkaa pikkuhiljaa näyttää jo kämpältä. Mika tuli käymään, Oot sä ollut kenenkään YouTube? No olethan se, vittu sä oot Yle X nyt. Mut en mä oon tubettajan YouTube-videolla ollut. Nyt sä oot. Tultiin tähän näin, mietitään tatuointiaikaa tossa ja... Koska se on pakko saada nyt heti. Niin, sehän kun fiilis tulee, niin se on niinku pakko saada heti. Just näin, ja sen takia mä vietin Turkissa kokonaisen päivän. Siis se oli sairasta. Mä en tiedä ne, jotka seuraa mun Instagramissa. Käykää muuten ottaa mun Instagramin haltuun tuo. Niin mähän siis otin yhden päivän aikana puolet mun puolet mun selästä tyyliin. Ja sit etupuolelle meni varmaan 11 tuntia yhteensä. Koska ne piti saada heti. Nyt mä jatkan siivoamisen loppuun ja sen jälkeen vielä heitetään viimeiset läpät videolle ja lyödään tää vlogi pakettiin.